شاکر اوستا متو خط خطیوم سلام خود حسام خط خطیوم قابل فیوزم برق میدم شکر آبی میزنم با چشای سفید کله میزنم آمولا پیتایسی هرات ایتس آمولا کلونلیا سمیس olet rohkea mies anto sulle 69 teepaita vankilaan oma talossa oot kusettanut noin paljon, ei toimi enää, mä vielä kerran runkaan, koska aamulla ei ole isä ja ei ole veli. Nyt kun sulla on pienet tissit, en ymmärtänyt sulle mitään, selitä minulle oikeasti. Mitä mielipiteitä? Pillu millu, peli on jo tässä alkamista. Runko tuli tosi hidasti, ei voi tehdä mitään, älä maista mitään, kaikki ruoka on vain rasvaletti päähän. Hei David Zikki, oletko miettinyt? Oot oikeasti gang, oletko varmasti vai olet tyttö ja sulla on munat jalan keskellä? Ole kiinnimässä seitanin oven takana. Hei, heitä yksi vesimeloni mulle, kitti. Producer on isä Hesam, poltan viit pilveä kukka for you. Basar Salamat Hesam King, kalender record king. Hesam King on recordtanut tämän biisi. Thank you all. Olen kiinnimässä şeytanin oven takana. Yeah. Olen kiinnimässä şeytanin oven kotiin. Heitä yksi banaani mulle. Kiitoksia. Haluatko kuumavesi? Ota vain. Äsken poltin viit.